Welcome to Movimento Conta Cascos, the home of Vitasari Boxing Club. And in a while, you're going to be able to see our guys and girls training boxing, kickboxing, and jiu-jitsu. Enjoy. Kamppailulajien suosio on lähtenyt viime vuosina Viitasaarella nousuun. Niitä harjoitellaan Movimento Kuntokeskuksen tiloissa Boxing Clubin ohjauksella. Viitasaari Boxing Club itsessään on perustettu 2010 syksyllä. Mutta jiu-jitsu-toiminta on alkanut Proiliatorin jiu-jitsun toimesta jo 2009 keväällä. Meillä on kuutena päivänä viikossa täällä harjoituksia ja harjoitellaan sekä brasilialaista jiu-jitsua kautta lukkopainia että nyrkkeilyä ja potkunyrkkeilyä sulassa sovussa samoissa tiloissa täällä. Yritetään pysyä päällä vähän. Tässä se ei pysy. Sitten tulee vähän nopeammin alas. Yritetään. Harjoitellaan kovaa tekniikkaa ja sitten kuntoa ja voimapuolta ja tarkoitus on tietenkin voittaa sitä. Ja sitten tehdään tekniikkaa ja sitten ihan peruskuntoa. Kuntoa, että liikeratoja harjoitellaan aika paljon, että ne tulee niinku puhtaiksi. Minuutti! Yrittäjäkumppani, keneltä me alivuokrataan tätä tilaa, niin se vaihtui tietenkin ja näin poispäin. Ehkä jopa ollaan syvennetty ja parannettu meidän yhteistyötä sitten tuon vuokraantajan, eli tuon Movimenton kanssa. Et kyllä mä luulen, että nykyisellään hommat toimii jopa paremmin, mitä aikaisemmin. Siis mä oon ihan ensimmäistä kertaa tänään niinku katsomassa, että mistä on kysymystä. Miltä se nyt tuntuu? No ihan hyvältä. Hyvältä tuntuu. Boxing Clubin treenejä voi käydä kokeilemassa itse viikon ajan maksutta. Tarjolla on myös lastenryhmiä 4-vuotiaista ylöspäin.